sua etsin mä Tulehan jo sieltä! Tule ja tuo se perhani ollessasi! Aamuvietessäkin jäi vielä pahasti kesken. Älähän nyt, Gunnar kultasi. Sain kokea minä tosi tietoisuuttai. Sen taivalta tuntuu. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Eihän täällä mitään tapahdu, jos vain näyttää siltä. Näyttää siltä! Näyttää niitä! Miltä sen sitten pitäisi näyttää, Gunnar? En minä vaan tiedä. Eikö se ole sitten olet voi syyllistä? Mulla on nyt tämä huomata sinulle, että et lukisi joskus itsekin jotakin muutakin kuin sanomalehtiä. Luehan Gunnar! Minä kyllä luen! Paljon muutakin kuin sanomalehtiä! Senkin määräikä! Tarkoittaako tämä sinun huomautuksesi nyt sitä, että minä en saisi yhtään edes omaa talaani rentoutua? Senkin määräilijä! Senkin valittaja! Senkin purimaani! Mikä? Purimaani! Se on kuule muuten puritaani! No vaan sitä! Aina pitää sen naapurin Jesperikin kanssa olla löpisemässä. Sanoisi edes joskus. Kiitos, Pilvikki. Kylläpäs sinä osaat. Tai annapas kun minä autan. Tai oletpas sinä tänään kaunis. Olisi sellaista romantistakin. Kun onnen sai jättää sen takaisin. Sä olet saunis nainen, Pilvikki. Mitä se on tollasia? Naurasitko päivä sinun kanssasi tähtisilmät. Nyt mä tahtoisin lähteä sinun kanssasi tähtisilmää kohti kauneinta tähteä. Naapuri Determentor! Et sinä voi koko iltasta sitoa tämän kaunotarvaa! Pirun kyplo! Mitä ihmettä? Pilvikki tulee taas loppunikkaita näyttämään äijän kanssa. Apua, minähän olen ehtinyt käsitkomassa äkkiä karkuun. Hyvää iltaa, kaunis! Sydämestäni sua etsin niin hiljaa. Sydämestä sua etsin niin hiljaa.